Chayasana Katabuddha Jeto Amaran Swahanang Chatusata Sabangrasang Yepi Vinsunarasava Tanhang Parasang. Hyvin se meni. Olet oikeassa. Sitten, mitäs sitten? Nyt on tarkoitus lähteä siis Thaimaahan vihkiytymään munkiksi toisen kerran tämän elämän aikana. Ihan niinku loppuelämäksi. Mä haen sen toisen. Mä yleensä jätän tän, aina kun mä lähden jostain asunnosta, niin jonkun pienen alttarin sinne. Ja vauviksen. Tietenkin vähän haikea lähteä aina pois. Kuitenkin mukava paikka. Joo. Tuo oli hauskaa jo. Heilut tunteet. Nyt sä et kuvaa ainakaan. Kuvaanko? En mä näe rekkiä. Kulkeeko nää rekkiä? Aluksi mä en voinut millään ymmärtää, miksi veli halusi buddhalaismunkiksi Thaimaahan. Hän lähtisi kauas pois, ja mä pelkäsin, että menettäisi hänet kokonaan. Mä olen aina huolehtinut paljon pikkuveljestäni Santerista. Meidän isä kuoli, kun minä olin 10 ja Santeri vain 2-vuotias. Musta tuli vähän kuin toinen vanhempi. Moi! Onko se ihan hullu? Me sisarukset olemme koolla viimeistä kertaa ennen Santerin lähtöä luostariin. On haikea ajatella, että hän valitsee yksinäisen munkin elämän. Kato mikä kuva. Se oli lapsuuden unelma, oli toi, että olisi mönkiä, millä voisi ajaa. Mä en koskaan saanut sitä. Mopolla kyllä sitten. Mua niin kuin tietysti ihan siskona ahdistaa se, että mä niin kuin pelkään sitä, että jos sä jäät paitsi just jostain niin kuin jakamisesta jonkun sun perheen tai jonkun naisen kanssa. Se ei ole itse asiassa kiduttamista tosiaan, se on enemmän sitä luopumista ja sitä yksinkertaistamista ja sen sitten yritetään tavoitella sitä onnellisuutta sen meditaation kautta. No ei tässä auta mikään muu kuin uskotella itselleensä niin, että onnelliseksi sä siellä tuut, koska se, että jos mä rupesin sitä miettimään, että sä lähet sinne oikeasti niin kuin ja luovut kaikesta ja kukaan ei enää sun päätä silitä eikä halaa eikä sano että mitään, että rakastaa sua tai muuta tällainen, niin oishan se nyt hirveän surullista ajatella. Mahtuuko? Kakotantelin. Joo, tyynyt on vähän. Ota sä tuolta toisesta päästä. Tää on hyvä sohva kyllä ja sitä kannattaa varmaan heittää pois. Buddhalaismunkki ei saa omistaa mitään. Mä katsoin surullisena vierestä, kun Santeri luopui kaikesta omaisuudesta.
Ei mulle tullut niitä tavaroita ikävä, vaan sitä entistä Santeria. Tätimme, hänen miehensä ja pienet serkkumme halusivat nähdä Santerin ennen lähtöä. Ei ole vaan liian hätiköityä ratkaisua tehty, että sä haluat sinne lähteä oikeasti, että ei ollut kuitenkaan se, että kun oli koulut käyty, niin eihän sitä nyt loppujen lopuksi kellään ole heti töitä. Jos olisi ollut silleen, että olisi tyttöystävät siinä ollut ja ei olisi tullut mitään ongelmia, että jos työt olisi ollut ja palkka juossut, niin olisinko tehnyt sitä ratkaisua? En tiedä sitä. Niin. Mulle tuli sellainen fiilis, että mulla alkaa olla viimeiset hetket, että se on mahdollista lähteä sinne, että kohta alkaisi olemaan niin perhettä. Niin, kohta olisi niin kuin... Se munkilla saa olla muija, niin kuin röyhkeästi sanottuna. Sitten jos sulla olisi koko ajan siinä jotain pimuja ja vähän niin kuin, niin tämmöistä, niin se sekoittaisi sun ajatukset niin pahasti. Sun hormonit jylläisi koko ajan niin pahasti, että sä et pystyisi ikinä pääsemään semmoiseen niin kuin tilaan henkisesti. Niin. Mä oon ollut siellä jo kerran luostarissa, asun jo 2,5 vuotta, niin mä tiedän suht tarkkaan, että mitä siellä odottaa, ja sitten olen tutkinut sitä asiaa ja luulen, että mulla on edellytykset siihen olla buddhalaismunkki ja olla siellä loppuelämä. Tää on se valla, minkä mä teen. Menee syteen tai saveen, niin sitten mä ajattelin, että se on se, mitä mä haluan tehdä tässä elämässä. Haluatko sä mennä aamupesulle? En mä oikein sanonut kuntoon. Mieli oli niin kiihdyksissä. Ei se ollut niinku sellainen mitenkään masentunut mieli, vaan sellainen toiveikas. Mutta ihanaa, kun Santtu lähtee. Se on niinku sellainen bliss, eli siunaus. Ja niinku sit niinku tavallaan raivaa semmosia teitä meillekin harjoittaa On se kyllä jännä. Selviääkö sä nyt tästä päivästä? Selviän. Silleen mä ajattelin, että kun Santtukin on tuolla Thaimaassa, niin en mä koe, että se on jotenkin kaukana. Mitä nämä välimatkat enää nykyään on? Olisikohan tuo sopivaa? Kaukapuolella. Seuraavan kerran, kun äiti näkee Santerin, niin hänellä on kaapu, tukka on ajeltu pois eikä hänen saa enää koskea. Vanhaa Santeria ei kohta enää ole. Tilalle tulee jotain uutta ja tuntematonta. Koska sä oot tulossa siis Taivaaseen? Katsotaan nyt, miten mulla menee siellä. Onko siellä niin, ja sä asetut sinne ja... Noniin. Goodbye. Nähdään pian. Mettaa ja sadu. Hei vaan! Buddhalaisuudessa on tämmöinen vilpitön pyrkimys selvittää asioita ja nähdä ne niin kuin ne oikeasti on. Keskeinen asia on se nähdä se niin sanottu kärsimys elämässä. Ja sitten jotenkin lähteä hakemaan jotain pysyvämpää tyytyväisyyttä kuin mitä tarjoaa
elämä tässä maailmassa. Mä päätin seurata Santerin matkaa luostariin ja yrittää ymmärtää hänen ratkaisuaan. Vankilassa ollaan ja on aika lämmin. Vai onko lämmin? On. Se menee jossain mun aamukerroksella jo. Tuntuu kyllä aika hullulta, että taas täällä näin. Aika ratkaisu. No onko sua vielä askarruttanut se sun edellinen tyttöystävä? Joo, ollaanko tuossa viestitelty? Se on niin vahva ja voimakas se mun päätös, että jos vaan kaikki ulkopuoliset asiat järjestyy sillä, että se on mahdollista, että musta tulee munkki. Sitten musta tulee munkki. Vaikka se olisi tosi hyvä juttu tietenkin tyttöystävä, mutta mä oon valmis kyllä sitten sillä että sitä ei oo. Yankin chiratanang lokhe Vijati vividang Uttaratanang Buddhasamang Natihasmasoti. Näyttää aika hiljaiselta. Onko jotain ihmistä? Hello? Is there any monks? Monk? Monk, yeah. Monk? There, over there. Over there. Is there any monks over here in the No, now drinking. drinking tea? Yeah. Nampana. Yeah. Se jännittää. Niin vähän jännittää. How are you? Fine, thanks. Where are you from? Little bit excited. Finland. Finland. Oh, okay. You're at the litter? Yes, we did. Okay. So where are you from? I'm from Australia. Did you ordain here in Yeah, Montchan? yep, surely did. Yeah. About 3 years ago. 2 years ago, yeah. I used to be a monk in Nana Chance. What Oh, right. Yeah, cool. Oh, yeah. So you decided to come back and ordain again? Yeah. Are you going to ordain for a long time this time, or? If I become a monk, I'm going to Aditan to stay a monk for the rest of my life. Oh, good. That's my... That's good. What happened last time? Kile. You all got him. No, I don't know. Yeah. I was quite young, 21 when I came to the monastery, so... How old are you now? 26. 26. I'll go and tell the agent that you're here. Okay. Sitten kun mennään sinne, niin kumarrat 3 kertaa. Joo. Santeri oli jo pitkään kokenut itselleen läheiseksi tämän arvostetun meditaatio-opettaja Ajahn Ahanin. Mua jännitti tavata hänet niin, ettei kamera meinannut pysyä käsissä. He said just for tonight we'll get you to stay in the cellar. Okay. The cellar over there, and tomorrow we'll get you like a proper booty or whatever. Namo
Ensimmäiset päivät oli aika rankkoja. Jotenkin Santeri muuttui, kun tultiin luostariin. Kun kerran on ollut jo munkki, niin kai se on vaikea aloittaa taas kaikki uudelleen alusta. Eikä tilannetta helpota se, että sisko on paikalla. Jotenkin ahdistavaa oli olla tuolla ruokailussa maallikkona vielä. Ahdistavaa oli katsoa, kun kaikki munkit menee ensin syömään. Sitten menee kaikki pakao tai ne annakkarikat ja sitten itse joutuu menemään niiden jälkeen vasta. Can you get like a bowl where you can get the food? This one. Onko tänään pahalla päällä? Ei, onko se tosi hyvällä päällä? Se on vähän ärsyttävää vähän. Miksi? Olisi halunnut syödä ehkä rauhassa. Niin. Katsotaan se kuti. Buddha sanoi aina, että jokaisen pitää itse opetella näkemään, mistä se puhuu nämä opetukset. 4 jalosta totuudesta. Kukaan ei voi valaistua toisen puolesta. Joku on ehtinyt lakasta näin. Tai sit se on vain joku ystävällinen ihminen, joka... Munkkina eläminen ei ole helppoa. Mutta mä nautin siitä, että on haasteita elämässä. Jos ei ole mitään haasteita, niin elämä on aika tylsää. Well, do you speak English? No. No. Mitäs tykkäät tästä sun uudesta asumuksesta? Tää on tosi hyvä. Se on täydellinen. Mäen päällä. Tässä on hyvä tuo kävelymeditaatiopolku. Erikoinen paikka. Tää vaatii vähän prosessoimista tää paikka. Tää on kaikki. Käytännössä sulla ei ole siis mitään patjaa. Mä vedän sen joukamaton siihen vaan. Tuut sä 5 sinne. Silloin selviää, että koska se on tai onko ollenkaan se pakao. Ja mikä se pakao on? Että leikataan ne hiukset ja sitten valkoinen kaapu ja sitten mä sen jälkeen syön niiden munkkien kanssa siellä. It's like killing a frog. Oh my goodness. มือจับเลยเควินจะได้เป็นดารา Oh, Dino. So anyway, I talked to the Ajahn, and he said because with the Westerners it is more of a long-term thing. Yeah. And so it is one thing to say, yeah, I'm here for life, I'm ready to go, but it's another thing to actually, to do it. Because he has to put a lot of commitment into you as well, so he needs to see like some commitment from your side as well. So he knows you've already been through the process, but it's like to come back here and just like it's like starting again. I don't know how long the process will go for, but what he said is like, yeah, you shave your head and all that sort of stuff, and take on the 8 precepts and be living like a pakao. Yeah, I'm happy. I'm happy. So there's still hope. Yeah. That's the best thing. Yeah.
Musta tuntuu pahalta, kun sun hiukset lähtee. Offering to the Buddha. It's good? Happy? Yeah. Sure. How long you think you are there? 1 month or? No. Longer. Longer? As long as possible. Maybe for the whole lifetime. Oh. Nyt kun Santerista tulee munkki Kokelas, mä en saa enää olla veljen kanssa kahdestaan ilman miespuolista henkilöä. Tietynlainen läheisyys vähenee, mutta ehkä tilalle tulee jotain muuta, syvempää. Jostain syystä mua itketti, mutta en mä halunnut näyttää sitä Santerille. Yeah, thank you. Thank you. Declaration you are going to ordain? Declaration that you decide to ordain. You're happy? Yeah. Thank you. Anumodana. Mutana. On kyllä mukava tunne, kun leikkaa hiukset pois. Oletko sä koskaan leikannut? Symbol of renunciation. Maailmasta luopuminen. Luostarissa sitä mietti väistämättä elämän isoja kysymyksiä. Sitä, että elämällä täytyy olla joku muukin merkitys. Mä ajattelin kysyä Santerin opettajalta, jos hän voisi kertoa mullekin, kuinka olisi hyvä elää. ถ้าเราไขว่คว้าหาความสุขไปข้างนอกโดยที่เอาวัตถุข้างนอกนะเป็นหลักเมื่อได้สิ่งเหล่านี้มาแล้วก็มาเป็นสุขเราจะไขว่คว้าไปเรื่อยๆหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอต้องเข้ามาพัฒนาจิตภายในนี้ให้มารู้เห็นตามความเป็นจริงนะให้เห็นความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีอะไรที่มันเกิดขึ้นในใจเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอันนี้แหละมันจะพบกับความสุขที่แท้จริงที่ว่าเป็นความสุขที่เป็นโลกุตระ Totta kai kun tulee metsäluostariin, niin ei se helppoa ole, mutta tietenkään luopua niistä kaikista mukavuuksista, mihin on tottunut. Huomaa kyllä sen, että se nousee pintaan se kivut ja kärsimykset helpommin mielessä. Mutta tää on nyt niinku, että vaan tuli tänne niinku ottamaan tästä tällaista niinku ammattia itselleni tästä niinku munkkina olemisesta. Ennen lähtöä mä ostin pikkuveljelle kaikenlaista tavaraa, että hän pärjäisi metsässä. Aika pian mä tajusin kuitenkin, että mun on päästettävä irti. Annettava veljen elää omaa elämää. Täällä on tosi turvallista olla silleen. Tietää, että tässä on lähellä niitä Kruba Ajahn, sanotaan sellaisia munkkeja,
niin kunnioittaa ja tuntee niiden sellaisen mettaa tai niin loving kindness. Vähän niin kuin olisi tullut tavallaan kotiin. Lähdit sä nyt parempana ihmisenä pois luostarin portaista, kun tulit? Mä luulen, että mä oon taas hitusen parempi. Mä jätän oikein mielelläni. Niin. Jees, soitellaan ja hyvää matkaa. Mä lähden. No heippa. Tuntuu, että se on oikea ratkaisu tehdä. Kaikkien ihmisten kannalta, ei vain itse, mutta myös perheen, äidin. Ja mä luulen, että se niilläkin voi herättää inspiraatiota ja uudenlaista ajattelua. Kai mä pelkäsin, että menettäisin veljeni kokonaan. Mutta kyllä mä luulen, että kaavuista huolimatta Santeri säilyy aina mun pikkuveljenä. Hei. You on? Yes. We've got a major development. He's actually going to ordain as a monk today. He's not ordaining as a novice now, which I said ordain as a monk. Wow. So he's going to ordain straight away. Wow. Se on vähän niin kuin hermostunut, kato semmoinen varmaan jännittää aika paljon. Nyt se pitää kato yhtäkkiä osoittaa kaulia ja klitaalia. Ainakin se on aika tosissaan. Niin. Se on iloinen ja nauraa. Se on helpottunut, kato nyt. Se on nyt ohi. Nyt se on tyytyväinen.